jolloin se virta siellä toisessa päässä on pienempi. Kyllä. No. Kyllä. Juuri näin. Eli sitten mikä sun 2,5 letkusta seuraava muuttuva täällä? Tuolla Siilinjärvi taakse jäi. Kyllä. Sä oot siellä Porissetissa loppumassa grilliessä. Ihmettelemässä, että saako Porissa sinä on tippu. Se menee siihen yksi. Tota niin mistä olette seinä jo? No. 26.8. Professori Aki. Mm. Kyllä. Ei missään muussa bändissä tämmöisiä teknikoita laskee tämmöisiä juttuja. Jep, jep. Tuleeko siitä nyt mitään? En tiedä. Mitäköhän toi laskee? Tää jännää porukkaa. Tai mitä on? Isoa on samaa mieltä. Mikäs toi? Onko toi sun kuva? Katsotaan.